Moo! Ei vittu, ei muuten hypätä tuo. Älkää ammu. No niin, pois tieltä, vittu, kun siellä tulee väkeä. Joo, niin luo. Ei pystyy tosta kyllä kroolaan ajaa, no ei enää pysty mutta. Pystyy sitten ryömmin. Op 4 eliminated. Riippuu LMGstä tyttä. Vallataan tää vittu huono. Hostile activity, neutralize the threat. No, kun ne pelas tyhmästi sitten. No niin, tästä ees vois pääs sisälle käpeitä. Toikin oli se, mikä oli siellä toisella tuo kaukana ampumassa. Yes. Sieltä tuli Twitchi. Tosta ei kuulunut niin mitään näitä, kun se tulee tosta vittu puu usein. Sano sit kun tuli juokseen, kun juokseen, tuleeko se? Katsokaa, kun vähän ennakkoista ei ees vittu näkynyt. Ei jää vetää vaan itse. Ei se mene kun... Ei se mene kun kuten joo. Niin ja toi vielä hidastaa sitä, kun ei se pidä pois sieltä puskea, kun se tulee vaan kuten ja itse. Kuka saatana ampu se ja Niko? Ai vittu. Ei se mitään. Tuo käytävällä tappo on melkein. Joku tuo. Tappo melkein. Nordisti väli. Täällä on hipana ja toi. Se meni maihin. Se keskittyy muuhun. Se keskittyy hipana on tota maisa. Pakko päästä vittu pinissaan. Joko ylhäällä tai alhaalla. Vittu se sai mut. Friendly's victorious. Hostile eliminated. Tässä se ampuu Juuso ja sit siitä. Sitten kun mulla meni jakaalle ja sit se hipahti.